Tervepä tuos. Tässä on nyt pumpun kanssa menossa ajopumpu ja otin sen nyt irti tuosta laipasta, että on vähän helpompi hakata nuo tampilan sokat tuonne. Eli tässä on nämä irto akselit nyt mulla on tässä ja näin putsasin nuo tasopinnat. Nyt pitäisi tuo säätölevy tuonne laittaa ja saada ne sokat naputettu näihin. Otan vastapuolen tuosta kanssa, otin vanhan tiivisten pois ja putsailin noita jämiä. Ja äsken poltin laaserilla, kävin piltemästä paperiin, niin 0,4 millistä. Nyt tuntuu, että se meni niinku tuon tapin läpi. Se nyt on niinku muutaman millin just menee tuosta 20,5. Nyt nämä toiset hakataan tuohon niinku lisäksi ja ne otetaan noin 3 milliä tuonne, niin silloin pitäisi olla aika hyvä. Semmoinen 3 millilyyppä noita. Joo. Eli nyt on nuo tapit niinku 3 milliä alempana. Nyt on niinku oikein tuo. Tuossa jonkun korjausvideon kahden tämmöstä vastaavallista pumpusta, niin niissä oli eri kulma toiseen suuntaan, niin pitää aina katsoa, että sitten se menee samoin päin tuo. Tässä se oli sama 15 astetta molemmin päin. Joo, puhas saisi olla sitten tämä, että tässä tuo alempi levy ei pyöri, mutta niin kuin tämä pyörii siihen näin. Ja laittaa vähän öljyä, että se ei kuivana pese. Ja tämä tulee sitten sinne kääntelevyn pohjaan, niin se on niin kuin näitä vasta, eli se nyt luultavasti pyörii niin kuin tämä noitten kanssa. Niin tätä ei kyllä tätä pumpputa niin kuin aika, ei ole jälkiä hirveästi, tätä on niin kuin paljon ajettu. Joo, kokeillaan laittaa tähän nyt varovasti. Ihan ohut keinos. Perkele se ei kestä tämän nyt tässä. Vitu. Olisi pitänyt ostaa se saatanan tasainen arkki. Ostin piltemasta rulla, niin se on tätä nyt. Se on nyt tätä sitten.
Toivottavasti, että ei vuupa. Sitä sen näkkäistä, kun sä yllit konnessa ja pumput pyörimään. Jes, siihen meni pumppu paikallensa ja ketjukin on paikallaan, ei tullut sitä kuvattu ja nyt me pistin jo massalla tämän yläboksinkin kiinni. Ja, mitäs sitä sitten? Periaatteessa tämä konepakettihan on sitten sitä myöten tehty, niin tuossa näkyy tämä vaijerisysteemi. No meikä nyt väitämässä tuota vaijeria tuolla kopissa. Näkyy siinä miten se toimii. Eli nyt on niinku täydet kopin puolelta, eli varmaan parisenkymmentä litraa ja tuossa sitten sopii sitä tuosta vielä vähän säättää. Tämän illan teemana oli laitella näitä pieniä tukirautoja. Esimerkiksi tuolle alle laitoin nyt L-rauan tuonne. Se on vähän pitkä nyt tuossa, jos siihen vielä tarvii jotakin kiinnitellä, niin ajattelin nyt kun oli tuommoinen pätkä, niin siihen sopii tuon puolta. Ei ole enää pelkästään tuon lohkon varassa ja näiden putkien vasennut. Ihan kunnolla tuettu. Ja sitten tässä tuolla laitoin tuon alemman pultin kiinni. Ja sitten tuohon täpäsin tommoseen, että sen tää akkukotelo nyt kiinni tässä samassa. Se on periaatteessa tämän lohkon varassa tämä akkukotelo tältä laajalta. Ja tuohon täpäsin pienen ruuvin kanssa, tai mutteri. Ja tänne lattiaan nyt laitoin tuon lattarauvan tuohon. Ja sain siihen tämän ohjassylintereiden isku varoventtiili nyt kiinni. Eli tuosta nyt tulee Orbitrolilta letkut niin kuin tästä välistä ja suoraan tuohon. Molemmat linjat. Ja tästä sitten jatkan tuonne kopin alle ohjaussylintereihin nuo. Sitten ajattelin tästä ruveta näitä takamoottoreiden letkuja tekemään seuraavaksi. Ja ohjauksen voisi tehdä kansan nuo letkut tässä ja sama nämä. No niin, nyt se viimein tapahtuu. Ruvetaan letkujen tekoon. Se on pöydällä kamat valmiina ja ruvetaan ensimmäisiä letkuja tekemään. Tuossa on nyt tuo 3.8 holokkipuristusmitta tuossa. Tuosta otin nyt lähtötiedot 13 milli tuo tappi. Pitää ensimmäinen puristaa siihen ja mitata. Luultavasti joutuu vähän tiukemmalle vetämään, mutta katsotaan se. Saatan tehdä ensimmäiset letkut tuossa ilman kameraa, että saa rauhassa tehdä. No niin, nyt on ihan ensimmäinen letku puristettu. Aika hyvä sanoisinko. Tässä nyt tuo 13 milli oli niin kuin tämän tapin pituus tuolla minun testipalikalla. Niin noin 14,5 milliä, kun se tappi tulee ulos. Niin ollaan semmonen 20,6 milliä tää puristusmitta. Sillä näytti aika hyvin tulevan ja tuolla suoralla päällä mitä testasin, niin 6,5 millin poranterä meni niinku alussa läpi ihan helposti, mutta nyt ei mennyt, on se vähän puristunut, niin voisi olettaa, että se on ihan jees. Pistetään paikalleen, katsotaan onnistuuko se. Ahasta tänään on, mutta saattaa ne sinne mahtu. No niin, joo, teillä on vähän ahasta, mutta tuonne taakse lähtee, tuo lähtee niinku tuohon. Tässä mahtuu, ei ihan ota kiinni. Sitten pyöritellään tuohon vielä. Jes, eka letku paikalle. Tää tehdä tuohon kaveriksi nyt tuo toinen. Tää on aika helppo tässä tuolta alhaalta päin letkuta käytä tuohon ja sitten kynällä vaan tuohon merkkiin.
Hyllyjä. Molempia. Tuo sattuu olla tulla ihan näiden niin sisäpuolella tuo reuna. Tulee koko matkalle puristus. Nyt kun tuo tappii 14,5 millissä, niin se on hyvä. Äsken laskette noin 40 pumppasta, niin saatte se osvita siihen. Kolme mitä tähän pelille. Nyt on 40. Ja mulla on 14,3, niin voisi vielä pikkusen. 2. Nyt on 14,7, niin eiköhän se ole siinä. Tarkistusmittaus 20,65. Se on just hyvä. Yes. Näitä pitäisi nyt tehdä, kun saan tuon, niin tuosta lähteä sitten tekemään tuonne alas nuo ohjuksen letkut tässä ekana. No niin, alkaa vähän letkuja tänne tulemaan. Tuolla on ohjauksen letkut nyt Orbitroilta tuonne sylinterille asti tehty. Aika monen viidakko kun ne menee ristin rastin tuossa. Kyllä on tuohon Orbitroilta tuohon varoventtiilille ja siitä eteenpäin. Sitten keulaan laitoin nuo alkuperäiset Joutran kovaputket. Ja sitten tein vaan tuohon kotelovuottoon tuosta 3/8 letkusta. Ja täällä on kanssa täällä taka-akselin kanssa kotelovuoto. Se ei ole vielä kiinni, mutta tein nyt nuo kaikki 3/8 letkut jo tuossa äsken ja nyt laitoin tuohon puristimen niin 3/4 nuo palat kiinni ja yhden letkun tuossa äsken tein takamoottorille, niin sillä nyt on panjossa jo kiinni ja tämä tulee sitten nyt tuohon. Ja tuohon lyhyt pätkä vaan letkuu suoraan tuohon, että siinä ei ole kuin 20 sentin pätkä, mutta ei se haittaa. Just vaan mahtuu kääntymään. Ja sitten tämä toinen linja niin johonkin tähän, mihin se nyt tuon alle heti mahtuu. Ja se ampuu sitten tuohon letkulla. Nämä kun tein nämä, niin sitten voidaan vaihtaa tuohon 0,5 tuuman letku ja tehdä sitten tuonne nämä kaikki letkut ja eteen menevät. Ja nuo niin kuin valmiiksi tänne, mitä kaikki tänne alas tulee. Ja sen jälkeen melkein voisi laittaa moottorin takaisin paikalle. Ja tehdään niin kuin tuosta pumpulle menevät ja sitten nuo, mitkä tulee tänne ja tänne, niin siinä kun on moottori, niin näkee vähän reitityksiä paremmin, niin ei kärsi vielä. Hyvinhän tää nyt lähti niin kuin rullaamaan tää letkujen teko, että 10 letkua on tehty jo noita 3/8 ja pari illan aikana ja sitten tuo yksi 3-varttinen
Se on viikonloppu tulossa ja pitkästä aikaa ja harvoja kesän ainoita viikonloppuja, kun ei ole suunnitelmia. Niin toivon, jos sais siinä nuo letkut nyt tehty ja vaikka koneen paikalle ja tankin paikalle, niin lähdette hakemaan öljyjä sen jälkeen ja vähän testiajolla. Mutta tehdään nyt nuo letkut vielä ensin. Ei mennä eilen. Täällä mennään lähteä keulimaan, kun vähän sopii eteenpäin. Joo, sitä aina sattuu ja tapahtuu tässä. Ykkösen löin ihteni turppaan tuossa. Tuossa nää takamoottorin letkut. Tuota kiristin tuossa, niin sen verran öljyinen oli tuo, niin muplahti tuolla isolla lenkillä, niin suoraan ninukki. Mutta siihen ne alkaa nuokin asettumaan. Siinä pitäisi olla tilaa tuossa moottorin alla näille, kun nämä aika keskelle tätä niveltä on yritettävä saada, kun se keino, että se ei elä liian paljon. Mutta nyt on nämä 3/4 tehty. Tämän osalta niin pitää vaihtaa tuohon puolentumaan, ruveta tekemään noita ajonletkuja tuon. Siellähän alkaa olla letku poikinne. Mutta joo, nyt on niinku ajon puolen ja käännön puolen letkutukset tehty aika hyvin. Tuohon tulee enää niinku ajopumpulta syöttöletkut. Siitä eteenpäin on kaikki letkutettu. Eli takamoottorit. Ja sitten tuossa etu ja toinen on tuolla alhaalla. Menee eteen. Ja sitten täältä menee nämä tänne 62 venttiilille kanssa. Ainoa mitä ajoista nyt vielä puuttuu, niin nuo moottoreiden kotelovuodot on ne niin kuin THR asti tehty tuolta moottoreilta, mutta nuo pitäisi kun tankki olla paikalla, niin tehdä nuo. Pitää tuo mikä nyt vielä mietityttää tämä ajopumpu vaijeri, että mihin asento se täällä, että mahtuuko se olemaan tuossa välissä vai pitääkö katsoa uusi paikka, tai jonkun letkun toiselle puolelle. Mutta eikä siinä muuta otettaisiko jumpata moottori paikalle. Pikkusen piti jumpata noita letkuja tuolla alhaalla, että sain tuon ajopumpun ohjauskaapelin reititetty sille, että se toimi. Me en ole millään löytää sitä oikea asenta, että se liikkuu, mutta kyllä se nyt. Nämä maalasin tuossa kanssa pohjamaalilla vielä mustatemposta päälle ennen kuin laittaa paikalle.
No niin, nyt on tässä kaikki hydrauliikkaletkut, mitä tässä vaiheessa tarvitsisi, niin tehty. Ja kyllä ne sinne kaikki sai mahtumaan. Muutamassa paikassa piti vähän käännellä ja väännellä ennen kuin kiristi paikalle sen verran monta letkua, mutta sinne ne nyt asettu ja tässä alkaa hommat vähetä ennen ensimmäistä testiajoa. Tässä nyt periaatteessa ei hirveästi nyt muuta ole kuin nämä pari letkua tuohon joku jatkohomma tai tuonne alavesiletkuun kanssa, että saa kone sen nestet pysymään. Lemmarit tietysti laittaa kaikki ja tuosta paisarin päälle, mutta saisi nesteet pysymään koneessa ja öljyt laittaa, hydrauliikkaöljyt tankkiin. Tässä on meillä öljyt jo käytynä, pitäisi nuo kyllä riittää tuohon, sinne on niinku 100 litraa suunnilleen yhteensä. Tässä vielä ajatuksella käydä läpi kaikkia, nuo pihot tietysti aukkokaapelit ja nuo ei ole kiinni. Ja mietin vähän, että jos olisi tehnyt sen kytkimen tuohon lattiaan polkimen, millä olisi saanut polettu niinku kytkimen päälle, että olisi saanut pumput irti, jos olisi tarvetta ollut, mutta en nyt ajan vielä tähän, että kokeillaan ensin vähän miten nämä toimii niin kuin muuten. Tälle lohkoon tosissaan tulee tankki, linja ja paine. Muut karat on vielä kaikki auki. Nyt semmoisen tipsin kuulin, että jos ehjänä on, niin näistä ei pitäisi tulla mitään, mutta tää on moottorikara, tää reunimmainen, niin se saattaa olla yhteyksessä tuohon tankkilinjaan. Tää laittaa joku astia tuohon alas. Et saa nähdä kerkeekö ennen juhannusta testiajolle. Vielä on muutama päivä aikaa. Päätin nyt kuitenkin tehdä tuon kytkimen tangon tuohon koneeseen, niin siinä on tuon tavallaan tuonne jalkapolin kantapäällä painetta ja tää sitten tää tanko, mikä tulee tuolta kopista tänne kytkin kynkkään, eli tuonne tulee se toinen pää ja siellä just reitti tuolta kaikkien letkujen välistä löytyi sitten tuohon teen lattian reijän ja tulee niinku tuohon se polin. No niin, nyt on polin paikallaan. Tuossa on siinä on nyt tämmönen alkupelivara. Tuossa vasta lähtee niinku kytki ottamaan muuten hyvä, mutta se edelleen ottaa tuossa kiinni tuohon putkeen. Tää siihen keksii joku juttu kyllä vielä. Siis yhden naksun kynkkää eri asento, niin nyt se on aika hyvä. Siinä on kuitenkin tuon verran ennen kuin se alkaa tuo kytki ottamaan. Eli saa pitämään pikkusen semmoisen asentoon, että jaksaa painaa, kun tää alussa on ihan perkele huono tuo varsi. Tavallaan ei ole oikein voimaa, mutta sitten kun sopi tänne sen, niin ja sitten nyt on jo tuonne merkkasin, niin aika lailla on tuossa tuo kytkimen, niin se ei ihan ottaa jos polkkeen, mutta me epäilen, että se kumminkin irrottaa jo tuossa aikaisemmin, niin kokeillaan tuolla. No niin, nyt ollaan jännän äärellä. Tässä alkaa olla valmistelut tehty pumppujen ensikäyttöä varten. Letkut on tosiaan tehty kaikki. Äsken kaadoin tai pumppasin hydrauliikkaöljyt säiliöön ja laitoin nesteet koneeseen. Kytkin sähköt, pistokkeet kiinni ja ainoa mikä puuttuu, niin akun kenkä vielä irti. Pääsee testaamaan. Tässä on nyt tää kone nostettu pukkien päälle. Takana pukit ja eessä on yksi vanne tuossa, niin kaikki renkaat on nyt irti maasta, pyörii vapaasti. Nesteen pinta on nyt tuossa, siinä on noin 80 litraa nytten tankissa, niin se nyt on tuossa noin.
Pinta on ylempänä kuin ajopumppu. Mutta tuo työpumppuhan se niin kuin on, kun se tekee tuommoisen mutkan, niin sen kyllä täytin niin kuin tuon pumpun täytin ensin ja letkunkin kanssa vielä ja äkkiä tempasin, että mahdollisimman vähän jää sinne ilman, mutta vaan se, että se tuosta pumpusta laskee. Se nyt on tuossa se öljynpinta, mutta katsotaan. Polttoaineletkut laitoin. Hana on kiinni. Tuossa on tuo kopin lämmityslaitteiden letkut, ne tekee nyt vaan tuossa silmukan. Ei vuuva. Tuo oli ihan hyvä apuna nyt tuluppasin tuon ylimääräisen, niin laitoin siihen pallohanan. Hanan nyt tässä, ainakin tässä vaiheessa, niin oli hyvä ilmata. Piti ylhäälle hana auki. Tässä nyt varmaan on sen verran matskua tässä yhteen video, että jätetään se testikäyttö sitten seuraavan pätkän. Pidetään jännitys yllä, ainakin ihteni jännittää jonkun verran. Juhannus on tuossa ylihuomenna, niin katsotaan nyt, minä päivänä tässä ottaa työ alle. Poltehan tässä olisi kyllä kova. Mutta hyvät juhannukset kaikille, oli se sitten mennyt jo tai tulossa, niin Jussit kaikille ja moro.